Tadam! Rahapodin jakso 303 ja tänään aiheena arvosijoittamisen paluu. Eli tosiaan tänään tehdään jotain muuta kuin että synkistellä. Meillä on ilmeisestikin ollut aika vähän synkkä mollipainotteista sisältöä viime aikoina. Minkäs teet, kun yritetään pysyä ajankohtaisena ja ajankohtaisuus? Eli tänään olisi duuria tarjolla, niinkö? Soitetaan oikein huolella. Niin, siis tai niin kuin Forzaa tai jotain. Mutta nyt ei taaskaan tarvitse kuunnella pelkästään meidän juttuja. Sen tietää siitä, kun me istutaan samalla sohvalla, niin se tarkoittaa sitä vain yhtä ja ainutta asiaa. Meillä on tänään studiossa vieras ja ei kukaan vähempi kuin salkunhoitajien supersankari Pasi Havia. Tervetuloa. Kiitos kutsusta. Kiitos. Ja kun me ollaan niin laiskoja, että me ei koskaan paneuduta siihen, että ketä tänne tulee, niin vitsitkö kertoa, että kuka sä oot ja mistä sä tuut ja mitä sä teet? No, tuun tällä hetkellä tuosta suoraan laivalta Suomenlahden toiselta puolelta Virossa, missä nykyään asustelen, mutta työskentelen tosissaan Helsingin Capital Partnersilla salkunhoitajana. Siellä hoidan kahta hyvin erityylistä osakerahastoa. Ja ennen kun ryhdyin salkunhoitajaksi tai pystyin siirtymään salkunhoitajaksi, monet ehkä muistaa, mutta tämmöistä blogista, mitä pidin noin 5 vuoden ajan, lähtee vuodesta 2009 niin finanssikriisin jälkeen ja lopetin sen kirjoittamisen silloin, kun aloitin tosissaan salkunhoitajana vuonna 2014. Se oli silloin aikanaan yksi Suomen suosituimpia sijoitusalan blogeja, ehkä siitä myöskin monet muistaa. Ja sitten toki mä olin mukana kirjoittamassa sellaista kirjaa, mikä käsitteli sijoittamista, myöskin vähän niin kuin sijoittamisen psykologiaa, myöskin kuluttamisen psykologiaa ja tämmöisiä asioita. Okei. Ja ootko sä käynyt jonkun kauppiksen vai miten sä oot päätynyt sijoitusalalle? Mulla on insinööritausta itsellä. Okei. Tai oikeastaan, jos siitä mennään vielä vähän niin kuin taaksepäin, itse asiassa mulla on niin kuin, matkailualan koulutus ja olen käynyt myöskin toissaan tuon lukion tietenkin aikoinaan. Sitten mä oon nuorempana ollut hyvin paljon tekemässä Demoskenen kanssa, olen niin ohjelmoinut ja siirryin aikanaan sitten taas niin kuin matkailualalta niin koodaamaan. Olin muun muassa Nokialla niin pääsuunnittelijana, ohjelmistoarkkitehtina ja näin. Sitten myöskin, kun aloin myöhemmin kiinnostumaan sijoittamisesta enemmän. Mä sijoitin jo niin kuin ensimmäiset rahat silloin, kun opiskelin tätä Voi ei taas yksi tällainen kaveri. Mitä, Nokiaan vai? No. Joka on sijoittanut niin kuin silloin jo opiskeluaikana meinaan, siis kun en lukeudu tähän onnekkaaseen porukkaan itse, niin sen takia sanon näin. Joo, mutta älä huoli. Mä menetin ne kaikki pääomat, mitä silloin sekin on huono asia. Eihän se ole multa pois, vaikka sä olisit onnistunutkin siinä. Ei tietenkään, mutta ne meni toisaalta silloin tämä niin kuin IT-kuplan puhjetessa, että mä silloin sorruin niin sanotusti daytradaamaan ja se pääomat meni siinä yhteydessä ja sen jälkeen myöhemmin sitten aloin opiskelemaan erinäköisiä sijoitusstrategioita ja erinäköisiä tapoja sijoittamisesta, että silloin mä ryhdyin myöskin paljon lukemaan asiasta paljon enempi. Ja myöskin yliopistossa olen lukenut tosissaan rahoituksen sivuainekokonaisuuden niin kuin loppuun asti ja näin, mutta ehkä se niin kuin sysäys lähti siitä, että kun mä aloin kirjoittaa sitä omaa blogia, perehdyin erinäköisiin sijoitustrategioihin. Sen jälkeen niin sieltä löytyi tämmöinen oma tietty niitse, mikä nimenomaan puhutteli mua, mikä yhdisti tätä vähän niin kuin insinöörimäistä ajattelutapaa, eli numeroiden murskaamista sekä arvosijoittamista. Eli silloin puhutaan tämmöistä kvantitatiivisesta arvosijoitustrategiasta, mikä oli, se niin kuin kolahti mulle, koska on 2 tiettyä komponenttia, mitkä mä hallitsen ja loin sitä sijoitustrategiaan ja koputtelin toissa HCP:llä oveen muutaman vuoden ajan, ennen kuin sieltä uskallettiin sitten niin kuin päästää poikani ovenraosta sisään. Ja tämän strategian perusteella sitten perustettiin rahasto toissaan HCP:llä ja sen jälkeen niin kuin on ollut sitten siellä, että kohta tulee 9 vuotta, niin kuin, ei kun tuleekin, nyt tulee 9 vuotta täyteen tosissaan, mitä on HCP:llä ollut. Mä olisin tästä Tallinnasta vielä kysynyt, onko se tämä matkailutausta vai sä oot varautunut exit-veroon, että miksi Tallinna ja miten siellä hommat pyörii? Tallinnassa on asunut nykyään itse asiassa vielä vähän etelämpää Tallinnassa, eli Pärnössä asun tällä hetkellä. Ja mä oon nyt ollut Virossa vajaa 6 vuotta putkeen, mitä on siellä asunut. Mutta sanotaanko, että tämä exit-vero, just niin kuin mainitsit, niin kyllä se on niin kuin aiheuttanut sen, että mulla ei niin kuin, täällä niin kuin pienintäkään niin kuin kiinnostusta palata Suomeen.
ellei sitten niin kuin ole pakko, että kyllä se niin kuin tekee vielä inhottavammaksi tämän, niin kuin, että joskus pitäisi niin kuin Suomeen tulla takaisin, että tämä on niin jotenkin, mulle ei käy vain järkeä tämmöinen tapa, miten niin kuin täällä hoidetaan tämmöisiä asioita. Selvä, että sä et tee helpoksi tätä sun takashoukuttelemista, että tuosta täyskäännöksen tekeminen, se vaatisi jo aika isoa muutosta. Kyllä se näin on. Toisaalta sitten taas tämä niin salkuhoitaminen, että mullakin se fokus on semmoinen, että ei käytännössä hyvin harvoin tulee Helsingin pörssistä mitään yhtiötä poimittua, että siinä ei ole kauheasti varsinaista etua, että mä olen fyysisesti niin kuin täällä Suomessa tai Helsingissä. Et toki se niin kuin helpottaisi noita asiakastapaamisia ja tämmöisiä, mutta varsinaisesti niin kuin salkuhoitamisen saralla sitten ei ole mitään etua. Että enemmän siitä on hyötyä, että näkee maailmaa. Se avartaa yleensä sitä maailmankatsomusta ja muutenkin, että ihmiset on erilaisia, eri maat toimii eri tavalla ja siitä saa ehkä enemmän irti, kun et on lukittautunut siihen boksiin, mikä täällä Suomessa tapahtuu. Niin sä katselet vähän helikopteriperspektiivistä tätä maailmaa nyt tällä hetkellä. No kai se voisi näinkin sanoa. Mä itse ajattelen niin, että kun on erinäköisissä kulttuureista, niin sieltä sitten oppii niin kuin ymmärtämään maailman toimintaa vähän eri tavalla. Se antaa perspektiiviä. Niin nimenomaan. Hei, onko se totta, että sä oot niin kuin, kopioinut mun sijoitusstrategiaa, mikä mulla oli aikoinaan Phalanx-nimisessä hedge-rahastossa. Et siellä oli sihvilöin Eurooppaa, Jenkkilää, Japania ja menin longiksi tällaisiin niin kuin, price to book mielessä halpoihin yrityksiin, jotka oli pieniä, ja sitten mä shorttasin vastakkaisia ominaisuuksia omaavia yhtiöitä, eli sellaisia, jotka oli, jonka pörssihinta suhteessa kirjanpitoarvoon oli mahdollisimman korkea, ja jonka yrityskoko oli mahdollisimman iso. Ei voi sanoa, että mä olisin kopioinut, että tämä mun strategia on ensinnäkin täysin niin kuin long only, että jos sulla on niin kuin long short, ja tämä on toisaalta ihan täysin niin kuin long only, ja mulle niin kuin se PB-luku on niin kuin ainut kriteeri siellä tosissaan. Jos haluat, että mä avaan, että mitä kriteerit mä siellä käytän, niin ensinnäkin toisaalta kun puhutaan tämmöistä kvantitatiivista arvosijoitusstrategiasta, mitä mä harjoitan, ja se menee nimenomaan tämmöisen niin kuin deep value päähän, eli ei puhuta semmoista, että on joku P10, että se on niin kuin halpavaa. Että jos tälläkin hetkellä katsotaan sitä koko yli 20 yhtiön joukkiota, missä se on PE on 3, ROE on pikkasen alle 60%, PB on 1,06 ja näin, että sä saat niin käsitykset, että ne on toisissaan hyvin, hyvin halpoja yhtiöitä, mitä siellä on salkussa sisällä. Mutta nämä varsinaiset kriteerit, mitä mulla siellä on, niin yksi, mitä mä käytän, on tämmöinen kuin Piotrowskin F-score. Se on tämmöinen 9-pisteinen, missä katsotaan esimerkiksi, onko ROE kehittynyt yhtiöllä hyvin. Eli tämä return on equity. Return on assets. ROA oli tässä. ROA on siellä yksi kriteeri. Ja sitten se myöskin katsoo esimerkiksi, että miten niin kuin yhtiön pitkäaikainen velka on kehittynyt, onko se nostanut lisää velkaa, vai onko se maksanut velkaa pois, samoin, että onko tapahtunut diluutiota, eli onko se laskenut liikkeelle uusia osakkeita vai ei. Ja. Eli siellä on 9 tämmöistä erinäköistä kriteeriä. Käytännössä jos niin kuin yhtiö täyttää kriteerisana 1 pisteen, jos se ei täytä, niin saa 0 pistettä. Ja lopuksi lasketaan yhteen. Eli käytännössä maksimipistemäärä on 9 ja minimimäärä on sitten 0. Ja mä keskityn siellä tämmöisiin yhtiöihin, jotka saa niin kuin 7-9 pistettä. Sen lisäksi mulla on siellä muitakin kriteereitä. Nimenomaan kun puhutaan tämmöistä kvantitatiivisesta systemaattisesta lähestymistavasta, niin mun pitää myöskin luottaa siihen, että nämä numerot, mitä mä syötän sinne sisään, että mä pystyn luottamaan niihin, että niitä ei ole kirjanpitoa väärennetty siellä. Että tämähän on, että muuten se on niin kuin garbage in, garbage out putkilo tavallaan. Ja siellä mä käytän semmoista menetelmää kuin Benage M-score taasen. Okay. Tämä esimerkiksi katsoo niin kuin, taas sieltä kirjanpidosta erinäköisiä lukuja, ja sen perusteella antaa tämmöisen niin kuin todennäköisyysmallin, että onko se kuinka todennäköistä, että se yhtiö väärentelee sitä kirjanpitoa. Niin. Ja sitten se niin kuin liputtaa, mutta okei, että jos mä pystyn uskomaan siihen, että se ei väärentele sitä kirjanpitoa, niin se on niin kuin vihreä valo, vaan niin kuin alkaa ottaa yhteyttä sisään, jos se niin kuin liputtaa, että tässä on kohonnut riski, niin sitten mä tiedän, niin heitä sen sivuun, että se niin kuin tipahtaa. Mutta sä et lähde kaivamaan. En lähde kaivamaan. Se on probabilistinen malli, eli se ei missään tapauksessa ole koskaan niin 100% oikeassa tai mitään muuta vastaavaa.
Ja sitten kans yksi, mikä voisi olla ihan mielenkiintoinen mainita myöskin, mitä mä yhdistän tähän arvosijoittamiseen, niin on momentum. Joo. Monesti ja monet arvosijoittajat on niin kuin sen momentumin kanssa, koska se on vähän niin kuin tekninen indikaattori, että mitä ihmettä, että miksi ihmiset sotkee niin kuin momentumia arvosijoittamiseen. Että tyypillisellä arvosijoittajallahan on aika pitkä sijoitushorisontti, että mitä niin kuin haluaa katsoa, että yhtiössä tapahtuu käännettä sun muuta vastaavaa. No se, mitä mä oon huomannut, että kun momentumin oot lisännyt tähän arvosijoittamiseen, niin se niin kuin annualisoidut tuotot, ne kasvaa. Ja mistä se johtuu? Niin yksi voi olla ehkä just siitä, että silloin välttää näitä niin sanottuja arvoansoja. Kyllä. Että kun arvoansa on se, että se osake vaan halpenee ja halpenee ja halpenee, se ei koskaan käänny. Ja käytännössä sitten kun on ottanut niin momentumisen mukaan, niin se on tarvinnut niin lähteä menemään ylöspäin. Eli sä totta kai et saa koskaan niin sieltä ihan pohjalta ongittua sitä yhtiötä, mutta momentumin tendenssi on se, että se osake jatkaa niin kuin lyhyellä aikavälillä siihen suuntaan, mikä sillä on niin kuin alla. Eli se todennäköisesti niin kuin jatkaa nousuaan, jos on niin kuin mennyt ylöspäin, jos on mennyt alaspäin, on tendenssi, että se niin kuin jatkaa menoa sinne alaspäin. Mutta se, mikä sitten on se ongelma, jos momentumin käytössä tulee, on se, että momentumia ei pysty käyttämään niin kuin pitkällä aikavälillä, koska momentumilla on tapana hakeutua kohti sitä keskiarvoa. Kyllä, joo. Eli puhutaan tämmöistä momentum crash-ilmiöstä, että se niin kuin menee ylös ja sitten snap, se tuleekin hissillä alas sieltä. Niin. Ja tämä sitten taas johtaa siihen, että mun on käytettävä niin kuin korkeampaa rotaatiota siellä salkun sisällä, jotta mä niin kuin pystyn niin kuin koko ajan ratsastamaan sen korkean momentumin harjalla näissä arvoyhtiöissä. Ja se, minkä olen myöskin huomannut, että monesti, että kun tämän yhdistää tämän arvosijoittamisen ja momentumin, jos sitten selkeä rupeat katsoa vähän tarkemmin sitä yhtiötä sieltä sisältä, että mistä se johtuu, niin monesti siellä on aktivoitunut joku katalyytti siinä arvoyhtiössä, minkä takia se on sitten niin kuin alkanutkin palautumaan. Niin, nimenomaan. Tämä on äärimmäisen mielenkiintoista, koska niin kuin tuossa aikaisemmin totesin, niin tämä liipaa lähellä sitä, mitä mä tein Phalanxissa. Ja Phalanxissa, ja koska periaatteessa mitä mä tein Phalanxissa oli Fama ja Frenchin tämä eeppinen perustutkimus, ja sitten mä toteutin sitä maailmanlaajuisesti niin kuin Eurooppa, Jenkkilä, Japani ja just tällaisen long short tulokulman kautta. Eli että periaatteessa systemaattinen riski on 0. Mulla oli jotain 200 pahvia niin kuin long shortissa, niin kuin ostettuna salkussa ja sitten lyhyeksi myytyjä niin ehkä 5-60, mutta kuitenkin niin, että se oli niin kuin lähtökohtaisesti delta-neutraali, eli siis jos yleismarkkina liikkuu johonkin suuntaan, niin tämä ei liiku mihinkään. Mutta se, mikä siinä oli, mikä mä sitten huomasin, että oli tällainen, niin tähän perustui, tämä Phalanxi perustui tähän Eugene Famaan ja Kenneth Frenchiin, mutta sitten myöskin niin tiedetään, että siihen jatkeeksi yhtä lailla sementoiduksi ilmiöksi on otettu Carhartin viitoittama momentum. Ja mä luulen, että sen arvosijoittamisen tai tällaisen deep value-sijoittamisen, Fama French-tyyppisen sijoittamisen kannalta, niin se momentum pelastaa sut monelta tällaiselta niin kuin value-kuopalta, missä se yrityksen tilanne on jotenkin sellainen, että se menee tonttiin ja se vaan menee sinne. Että se momentum tavallaan on sellainen, että jos sä vaadit, että sillä pitää olla positiivinen momentum, niin se on just se, siinä on ehkä mennyt sitten 20 vuotta ja sitten sille on keksitty jotain, siellä joku on tullut ja keksinyt jotain tai siellä on keksitty jotain. Eli se katalyytti aktivoituu. Katalyytti aktivoituu ja se lähtee johonkin toiseen suuntaan. Mä kattelin joskus, mä lopetin Phalanxin 2005, ehkä, ja mä kattelin sitten, kun mulla oli vanhat häkkyrät olemassa Excelissä, niin mä kattelin sitten niin kuin 3 vuotta myöhemmin, miten siinä olisi mennyt, kun tuli finanssikriisi ja näin, ja se olisi mennyt niin kuin ihan päin, no sanoko mitään, mutta siis näin. Ja joka tapauksessa, niin mä luulen, että toi on ihan, siis tämä yhdistelmä, tätä deep value ja sitten tällainen momentum-tekijä, niin se on niin kuin paljon enemmän kuin osiensa summa. Ja sitten siellä on vielä yksi tämmöinen kovasti tutkittu summa myöskin. Eli jos ajatellaan, että siellä on toisaalta tämä arvoanomalian hyödyntäminen, sitten on tämä momentumi, niin sitten on myöskin tämä, ei laatu, vaan pienyhtiöanomalia.
Eli käytännössä on Niin, 3 eri anomaliaa, mitä mä hyödynnän. Eli sitä pienyhtiöteemaa siis ei vielä... se on just se small cap, price to book mielessä halpa ja momentum. Kyllä. Yes. Mitäs tämä sihvilöinti ja näiden datan läpikäyminen, niin minkä näköiseen sijoitusuniversumiin se johtaa, että monta lappua sulla siellä on, sijoitatko suoraan osakkeisiin ja tuleeko tässä loppuvaiheessa joku subjektiivinen valinta vielä vai katsot sä vaan suoraan, että mitkä oikeasti ränkkää näiden sun kriteerien perusteella kärkeen, niin ne on suoraan sinne ja tiettyyn pisteeseen raja vai onko sulla tämmöistä niinku subjektiivista niinku vielä viimeistä valintaa siinä, että mikä poimitaan? Joo, jos mennään ekaan se toistaan se hajautus siitä, että kuinka monta lappua mulla siellä on. Mä pyrin pitämään niin kuin noin 20-30 välissä sen hajautuksen. Eli puhutaan kohtuu keskitetystä salkusta. Että jos Martti, sä puhut, että sulla on niin 100 tai 200 lappua, niin mulla on huomattavasti keskitetympi. Eli se aiheuttaa myöskin sen voimakkaamman altistuksen sitten myöskin tänne deep value päähän, eli sen takia siellä on tosissaan niitä huomattavan edullisesti arvostettuja yhtiöitä, kun jos se hajatus on johonkin 100-200, niin ne multippelithän kohoisi sitten myöskin siellä. Joo. Ja minkä takia tämmöinen keskitetympi lähestyminen oikeastaan on se, että jos sä katsot, että miten toi volatiliteetti käytännössä salkussa niin pienenee sitä mukaan, kun sä lisäät sinne näitä yhtiöitä, niin se raja-arvo menee suurin piirtein osa siellä 20 kappaleessa, jonka jälkeen, vaikka sä otat sen 100 tai 200 yhtiötä, niin se käytännössä koko portfolion volatiliteetti, se ei enää, se on niin varsin niin nimellinen, marginaalinen se muutos, mikä siellä on. Eli ne suurimmat hajautushyödyt saa jo tuommoisella 20-30 yhtiön joukolla. Eli tässä on se, että se ei niin kuin, käytännössä volatiliteetti sitten ei pienisi, vaikka niitä yhtiöitä olisi siellä enemmän, mutta mä saan sen voimakkaamman altistuksen niille faktoreille, mitä mä haluan ottaa, niin nimenomaan tämmöisellä keskitetymmällä salkulla. Ja sitten taas kun mennään tähän, että no onko siellä käytännössä jonkunnäköistä tämmöistä subjektiivista filtteröintiä, niin voisi sanoa, että kyllä ja ei. Eli mitä mä tällä tarkoitan on se, että mä haluan tehdä tämän mahdollisimman systemaattisesti ja haluan niin kuin pitää nämä omat tunteet sieltä päätöksenteosta erossa ja pois. Eli periaatteessa ne sijoituspäätökset tapahtuu nimenomaan tämän filtteröinnin kautta, mutta kuitenkin, koska mä esimerkiksi hyödynnän siellä tätä momentumia, niin siellä on tämmöisiä tapauksia, että mitkä pusket sieltä lävitse, että ne on edullisia ne yhtiöt, ja ne tulee tämän momentumin lävitse sieltä, ja sitten kun mä otan ihan vain yksinkertaisesti niin se uutisoinnin siitä esiin, tai katsoin sitä kurssikäärää, niin no mitä sieltä paljastuu, että yhtiössä on tehty ulosostotarjous, ja se on yleensä aika lähellä sitä ulosostotarjousta, niin ei mulla enää järkeä, tiedätkö, siinä vaiheessa niin ottaa, eli tämmöiset jää niin esimerkiksi silloin pois, mutta jos ei siellä ole niin uutisoinnissa mitään tämmöisiä indikaatioita, niin silloin kyllä se niin päätyy sinne salkkuun. Mitäs jos sä vihaat jotain firmaa? Siis oikeasti, että sulla on tunteet pelissä, että sä oot ehkä saanut kerran pari näpeille siltä jo aikaisemmin, mutta nyt se vaan näyttää, että tää on niin kuin where to go ja se on se listan kärjessä. No se sinne silloin niin kuin tulee myöskin. Eli tää on se juttu, eli pitäisi pitää ne omat tunteet erossa siitä sijoituspäätöksien tekemisestä. Eli tämä oli myöskin vähän niin kuin osa sitä kirjaakin, mitä mä kirjoitin yhdessä vaiheessa, että kuinka ne omat emootiot vaikuttaa niihin omiin sijoituspäätöksiin. Ja pääsääntöisesti, jos ihminen menee omien emootioiden mukana tällä osakemarkkinoilla, niin siitä ei yleensä kauhean hyvää niin kuin heilu. Eli yleensä sitten panikoidutaan, kun kurssit menee alaspäin. Sitten ollaan niin kuin juhlimassa tuolla, kun mennään ylöspäin. Ja sehän on yleensä just se päinvastoin, kuin mitä pitäisi tehdä. Eli silloin, kun kurssit tulee alaspäin, niin pitäisi kauhoa lisää ja lisää. Ja sitten kun siellä tehdään uusia ennätyksiä, niin tuupata jollekin toiselle sitä kuumaa perunaa. Tämä on itse asiassa hyvä aasinsilta siihen, että miksi mä haluan vähän taustottaa sitä, miksi mä kutsun sua supersankari salkuhoitajaksi, niin se perustuu siis siihen, että meillä on BlackRockilta niin sain tuollaisen kuvaajan, missä katsotaan tätä niin kuin value-arvopreemiota, että miten se on niin kuin tuottanut siitä, kun sen alamäki alkaa. Eli periaatteessa niin kuin arvosijoittamisen poistuminen muodista ja siitä, kun se alkaa menee niin kuin huonoon suuntaan siihen, että se niin kuin palautuu. Ja nyt tällä hetkellä valloilla oleva jakso on tätä niin kuin alamäkeä arvosijoittamisessa, mitä tässä niin tästä hetkestä periaatteessa taaksepäin on ollut, niin se on niin kuin pisin sitten 20-luvun. Eli arvosijoittaminen ei ole koskaan ollut niin out
niin kuin pois muodista, kun se nyt viimeisten 10-12 vuoden aikana on ollut. Ja mä kun on ollut vähän tällainen niin kuin, ikään kuin tällaisen sijoitusorganisaation pomo, ja olen itse ollut tällainen salkunhoitaja myös, niin mä tiedän, minkälaista niin kuin, ripulia se on, kun sä pysyt siinä sun sijoitustyylissäsi ja päivä toisensa jälkeen se homma ei pelitä. Ja sitten tulee viikkoja ja tulee kuukausia ja kaikki kollegat niin kun vetää niin kun parin vuoden liksat bonareena ja ostelee kiiltäviä autoja ja vauhtia ja vaarallisia tilanteita ja sitten menee toinen vuosi tätä samaa ja itse polkee paikalla, kyntää ja näin. Ja niin kuin rahastosta lähtee helposti niin kuin ne rahat, jengi ilkeilee, omat bonarit jää saamatta ja tässä voi kestää vuosia. Se, että jollain on kanttia tulla ulos tällaisesta niin kuin lihamyllystä niin kuin puhtaana arvosijoittajana, niin se vaatii sellaista kanttia, että niin kuin oksat pois. Sen takia supersankari. Ja miksi sitten toisaalta kurinalaisuus on tärkeää, niin yhtä lailla, niin hassua kuin se onkin, yhtä lailla niin tällaiset institutionaaliset sijoittajat, niin niitä ei kiinnosta tällaiset style driftaajat pätkän vertaa. Eli jos niin kun ammattisijoittaja tekee sijoituksen johonkin rahastoon tai antaa rahaa jollekin tyypille, niin ne vihaa sellaisia tyyppejä, jotka välillä on yhtä ja sijoittaa yhden mallin mukaan, välillä toisen mallin mukaan. Että ne on ihan raadollisesti vaan katsoa, että sitten kun tämä arvosijoittamisen putki ja niin kuin huono menestys on siivonnut markkinoilta kaikki turhat tyypit pois, katsoo ketä on jäljellä ja niille sitten sataa sitä kunniaa ja mammonaa toivon mukaan. Ja nämä tällaiset tyypit on ne, jotka palaa niin kuin sankarina estraadille ja muut on sitten tällaisia jakomielisiä salkuhoitajia, jotka 2-3 vuoden jälkeen on heittänyt liinat tiskiin ja alkanut treidaa jonkun liikkuvan keskiarvon pohjalta tai mitä ikinä. Ja tällaisessa markkinatilanteessa niin se on äärimmäisen tärkeää, että yhtiön johto tukee sitä salkuhoitoa siinä, että niin kuin älä hirtä itsesi, älä hyppää ikkunasta, älä vaihda melodiaa, vaan stick to your guns, että se päivä tulee vielä. Että siitä niin kuin hatunnosto sinulle ja kaikille muille kaupungissa oleville arvosijoittajille. Takana on karsein arvosijoittamisen aikajakso miesmuistiin. Ja tässä on niin kuin periaatteessa se toiseksi pahin jakso, jolloin arvosijoittaminen ei ole kannattanut, niin on puolet siitä, mitä tämä nyt on. Ja nyt on vuoden päivät kuitenkin niin kuin arvosijoittaminen tullut ikään kuin takaisin. Joo, pitää paikkansa. Ja toisaalta kyllähän tämä aika raadollista aikaa on niin arvosijoittajille ollut, että katsoa esimerkiksi paljonko näitä suomalaisia arvorahastojen salkuhoitajia nykypäivänä löytyy, niin kyllä se aika vähin alkaa käymään. Että kyllä ne on kaikki viety niin tuonne ladon taakse ja jotain otsaa tai heitetty pyyhettä kehään tai jotain muuta vastaavaa. Ei kovin montaa enää löydy ja kyllähän se sama on niin myöskin kansainvälisesti, että on ollut niin pitkä toi jakso. Mitä mä itse huomasin, niin käytännössä tuolla strategialla, mitä itse olen vetänyt, niin käytännössä pohjat oli siellä tuossa koronakuopassa silloin keväällä 2020. Ja sen jälkeen alkoi tämä mun käyttämä strategia toimimaan varsin hyvin. Eli viime vuosi oli paras koskaan, että kun se käänne oli aika voimakas. Eli silloin tein noin 47,5% nettotuottoa rahastolle kaikkien kaupankäyntikustannusta ja kaikkien muiden jälkeen, mitä tosissaan asiakkaille jäi siitä. Ja tämäkin vuosi on indeksejä edellä. Toki, että kun ollaan laskumarkkinassa, niin hyvin haastavaa tehdä plussaa, eli siellä niin kuin miinuksella ollaan, mutta huomattavasti vähemmän kuin esimerkiksi jollain kasvusijoittajalla. Joo. Me huomattiin se siitä, että meidän kollega Jukka Oksaharju niin heitti tuon arvosijoittamisen jo tuonne roskakoria ja rupesi kiinteistösijoittajaksi tässä odotellessa näitä parempia päiviä sitten. Pitääkö meidän niin kertoa Jukalle, että nyt arvosijoittaminen olisi tulossa takaisin?
Kertokaa ihmeessä ja muutenkin, eikö tuossa niin kiinteistösijoittamassa on vähän näitä mustia pilviä tällä hetkellä myöskin? No siinäkin on. Sitä jos miettii sitten, että mistä se johtuu, niin tämä arvosijoittaminen on ollut kuvioista, niin sehän on se, että sulla on ollut niin kuin maailmanlaajuinen määrällinen elvytys päällä, eli markkinoilla on kaadettu niin kuin läjäpäin rahaa, joka sitten on tyypillisesti hakeutunut tällaisiin toivotaan, että joskus tulevaisuudesta isoja mahtavia juttuja, eli kasvuyrityksiin. Ja tämä, niin kuin, se ei ole nyt varsinaisesti se syy, miksi arvosijoittaminen ei ole välttämättä toiminut, vaan ehkä enemmänkin se, että riskiä ei ole hinnoiteltu miesmuistiin markkinoilla, siis tuottoriskisuhdetta, vaan se on ollut enemmänkin niin kuin kaikki toivot ja niin kuin sijoitustaktiikat ja stylet ja muut, niin trendit, niin on ollut kiinni tällaisessa, niin kuin, että hei, mulla on idea, 10 vuoden kuluttua mä omistan koko maailman, sijoittakaa muuhun, niin hyvin menee ja kiitos seisoo. Kyllä sen näin on, ja tässä on itse asiassa niin aikamoinen haaste nyt, varsinkin tämmöisille sijoittajille, jotka on tullut tyyliin viimeisen 10 vuoden aikana markkinoille, että arvosijoittaminen on vähän niin kuin meidän setämiesten sijoitusstrategia, että ne yhtiöt on hyvin tämmöisiä epäseksikkäitä ja no toisaalta sitten kääntöpuolella, että ne on yleensä hyvin yksinkertaisia nämä yhtiöt, että ne ei ole kovinkaan monimutkaisia. Niin. Eli miten me nyt saadaan esimerkiksi nuorempi sukupolvi, joka on ainoastaan päässyt saamaan tuottoja aikaiseksi tämmöisillä kasvulupauksilla sun muilla, miten me saadaan heidät nyt kiinnostumaan tämmöisistä tylsistä setämiehen yhtiöistä? Joo. Sitähän se Financial Timeskin kirjoitti, että tällaisille buy the dip-sijoittajille niin tekee tosi vaikeaa siirtyä niin kuin arvo-osakesijoittamiseen, kun tämä buy the dip-tyyppinen niin kuin kasvuosaketarina on niin kuin jatkunut, siis periaatteessa hyvin monen aktiivisijoittajien niin kuin koko uran oikeastaan. Joo, ja nyt tämä buy the dip, niin nythän on, niin kuin, siinähän on tullut dunkkuun nyt viimeisen vuoden aikana niin kuin ihan tuntuvasti. Jos on niin kuin nyt näitä dippejä ostanut, niin kauhean hyviä ei ole käynyt. Eli tässä on kanssa muutos, että nyt me ollaan oikeasti laskumarkkinassa. Niin. Ja laskumarkkinaan kuuluu myöskin se, että nämä suurimmat päiväkohtaiset nousut tapahtuu nimenomaan laskumarkkinoiden aikana. Ei suinkaan niin kuin nousumarkkinoiden aikana, kun yleensä voisi sijoittaja ehkä ajatella, että jos ollaan nousumarkkinassa, ne parhaimmat päivännosat tapahtuu silloin, mutta ei. Koska nimenomaan tämä laskumarkkina on tämmöinen raadolle, missä oikeasti niin ravistellaan sieltä porukkaa kyydistä pois, niin se kuuluu se, että mennään välillä niin todella rajusti alas, ja sitten mennäänkin yhtäkkiä sen toiseen suuntaan myöskin yhtä raivokkaasti. Niin. Siellä on moni sitten kuvita, että okei, nyt ollaan pohjat nähty, buy the dip, ja sitten taas lyödään uudestaan otikkoja ja mennään alas. Eli laskumarkkinassa tämä buy the dip ei ole ehkä ihan niin hyvä idea, että se toimi paremmin tässä niin kuin viimeisen 10 vuoden aikana, mitä tätä nousukautta oli, mutta nyt me ollaan eri markkinassa. Kerro konkreettisesti muutama esimerkki vaikka Helsingin pörssistä näitä firmoja, mitkä osuu tähän arvo-osakekategoriaan, mitä sä voisit oikeasti luokitella. Tai maailmalta. Setämiesosakkeiksi, että mitkä nämä on tämmöiset niin kuin tylsät? Niin. Mitä sieltä löytyy? No, jos mennään ehkä enemmän niin kuin sektorille, että minkälaisia tämmöisiä sektoreita, niin esimerkiksi mulla tulee siellä monesti lävitse tämmöisiä kaivosyhtiöitä, mitkä on niin kuin enemmänkin siellä niin kuin alkutuotantopäässä tätä ketjua. Eli tämmöisiä yhtiöitä sieltä tulee. Ja sitten monesti myöskin vaikuttaa, jos katsotaan niin kuin maanosittain ja näin, että missä niin kuin maanosat on vähän niin kuin epäsuosiossa. Eli nyt viime aikoina esimerkiksi on Kiinasta niin kuin ruvennut tippumaan enemmän yhtiöitä sieltä lävitse. Myöskin mä huomaan, että Australiasta niin kuin tippuu yhtiöitä lävitse. Euroopasta kaivosyhtiöitä. Kaivosyhtiöitä tai sitten ne voi olla jotain metallin tuottajia tai jotain muuta vastaavia. Ne ei ole siinä ketjussa koskaan yleensä siellä yläpäässä, missä on parhaimmat marginaalit voisi kuvitella, että on. Mutta toisaalta niin monesti ne on myöskin semmoisilla niin kuin hinnoitteluvoimat, varsinkin tässä niin kuin korkeamman inflaation maailmassa, ne pystyy siirtämään se hinnoittelu eteenpäin, ja se on myöskin aika tärkeää tässä näin. Varsinaisia yhtiöitä, varsinkin niin kuin Helsingin pörssissä, niin mun on aika hankala sanoa, niin kuin sanoin, että se on aika harvoin, kun sieltä on tullut Helsingin pörssissä mitään yhtiötä lävitte. Jos mä nyt oikein muistelen, niin sieltä on tainnut kerran Finnair tulla mulla esimerkiksi. Mä oon kerran Finnairia omistanut, ja se lähti silloin muuten stop-lossilla muistaakseni ulos sieltä salkusta. Olisiko ollut, että Outokumpu on myöskin kerran siellä ollut salkussa ja näin. Mitäs pohjoismaalaisia, jos laajennetaan Pohjoismaihin? Niin... No, joo, silloin on ollut esimerkiksi jotain lohen kasvattajaa Norjasta,
on ollut aikanaan, ei nyt niin kuin ihan viime aikana, mutta tyyliin niin kuin muutama vuosi takaperin ollut näitä lohen kasvattajia. Ruotsista on ollut muutama yhtiö, samaten Tanskan pörssistä on ollut niin kuin muutama Sandvikia yhtiö. tai SSAB:tä vai? Tanskasta esimerkiksi se oli joku lehtijulkaisu, joku tämmöinen kustantamo muistaakseni, ja se itse asiassa tuottikin ihan hyvin. Joo. Et kun sitä kiertoa kuitenkin on myöskin sen verran paljon, niin mulle aina välttämättä ihan kiinni, että no mitkä ne yhtiöt nyt siellä oli. Kyllä. Että, no monesti myöskin semmoiset, että ei niistä ole välttämättä koskaan kuunnut, kun on niitä pieniä ja keskisuuria, että ne ei ole siellä lehdissä niin etusivulla niin kuin tyyliin huomenna Nokia varmasti on esillä hyvin voimakkaasti ja näin, että ne on näitä niin kuin under the radar kulkevia yhtiöitä. No tänään esimerkiksi umppii tässä UPM. Kauppalehden sivulla vähän tituleerattiin mun mielestä vähän tämmöiseksi tylsähköksi tai firmaksi, niin se tylsähkö ei ole semmoinen sama synonyymi kuin arvo-osake sitten. Se ei tarkoita sitä. Ei se sitä tarkoita, vaan kyllä se arvo-osake tai arvoyhtiö on se, mikä on toisissaan halvaksi hinnoiteltu ja nimenomaan arvostuskertoimien kautta. Voihan se yhtiö olla tylsä muista syistä johtuen. Tekeekö arvo-osake aina voittoa? Kyllä se oikeastaan pitäisi tehdä, että kyllä sen pitää sitä positiivista kassavirtaa saada aikaisemmin, ainakin meikäläisen maailmassa, mitä mä katson. Että Eli miettikää nyt, sä sijoitat yhtiön, jonka markkinahinta vastaa sen kirjanpitoarvoa. Se yhtiön kirjanpitoarvo on parempaa kuin se niin kuin ison yhtiön kirjanpitoarvo, jossa on paljon goodwillia, koska se on ostanut niin kuin kilpailijat oikealta ja vasemmalta ja silloin on maksettu jotain ja kirjoittaa kirjanpitoarvoaan, että siis käytännössä goodwill-arvoa, eli ollaan maksettu markkinahinta jostain pienemmästä firmasta, joka on otettu sitten haltuun ja menty sillä eteenpäin. Eli siis firma, jonka se markkina-arvo on, kun kirjanpitoarvo, se tekee voittoa ja sillä on positiivinen momentum. Tämä PB-luvun katsominen, niin sehän nyt on vain yksi tapa katsoa niitä arvoyhtiöitä. Eli esimerkiksi mulla, niin mä en niin paljon laita sille itse PB-luvulle painoarvoa, vaikka se onkin lähellä sitä yhtä siellä mun salkussa. Että siellä on, jos sä katsot näitä muitakin multippeleitä, ne on ihan samalla tavalla siellä alhaalla. Että PBstä voi olla montaa mieltä, että nykymaailmassa, kun nimenomaan tätä aineetonta pääoma on niin paljon, niin monet ajattelevat, että sillä ei ole enää samalla tavalla merkitystä kuin mitä aikaisemmin oli. Kato, vaari oppii. Siis niin kuin lähinnä just sitä, että nehän on aika uskomattomia tarinoita, niin kuin keissejä, että ne kun sihvilöi 10 000 osakkeen tai mitä se voi olla, niin tällaisesta populaatiosta ihan kylmän rauhallisesti, niin kuin, se on vähän niin kuin kultaa niin kuin kävisi sihvilöimässä jossain joen virran rannalla, että isoja määriä ja sitten sieltä tulee niitä joitakin, jotka on ottanut pataan niin kuin perusteluista syistä niin kuin monta vuotta putkeen ja sitten siellä on niin kuin positiivisen momentumin tynkä liputtamassa, että tästä tämä lähtee. Yksi asia, minkä olen myöskin huomannut tämmöisessä strategiassa, niin on, että näitä ulosostoja tapahtuu näille yhtiöille. Ne on yleensä niitä kohdeyhtiöitä, koska ne on tosiaan ne on halpoja. Ja sitten ne on liian halpoja. Ne on liian halpoja, plus että ne on pieniä. Yleensä siellä on sitten joku isompi, joka on arvostettu korkeammalle, ja silloin on turhaa pätäkän. No niin, ostetaanpa toi pois tuolta noin. Ja totta kai yleensä ne preemiot on pakko maksaa, että eihän tässä muuten saa sitä sieltä ulos. Että tänä vuonna on ollut niin suurin määrä koskaan, mitä mulla on tullut sinne salkkoon. Eli siellä on jo 4 toteutunut. Ja nyt on 5, niin käytännössä, missä niin managementtijohto keskustelee suurimpien omistajan kanssa, että toteutuisiko tässä nyt vielä 5 tämän vuoden aikana. 25-30 yhtiön ryppäästä. Oho. Joo, no se kuulostaa jo isolta. Mutta sä kerrot, että joku 20-25 firmaa salkussa, se tarkoittaa, että se on varmaan 4-5% on se steikki siitä salkun koosta, mitä sä yleensä sijoitat kerrallaan yhteen yhtiön, eikö niin? Eikö se ole hurjaa ostaa tuolta toiselta puolta Australiasta tai mitä muita maita sä luettelit, Kanadaa ja tuommoisia
kaukomailta firma, mistä ei ole oikeasti niin kuin sen enempää tietoa muuta kuin, että hetkinen, kyllä se näköjään paikallisessa pörssissä se on kaupan, mutta mitä muuta mä tästä tiedän sille sitten? joku käy kauppaa, että se on elossa vielä. Eikö tämä se hetki, kun sä painat sitä ostonappia, niin eikö se ole vähän semmoinen, että jes, kyllä mulla on isot ballsit, että niinku, antaa mennä nyt, tiedätkö? Brass balls. Ihan siltä multa ei tunnu, kun mä tätä myyntinappulaa siellä painan, että onpa isot, niin ei mulla niin nouse hiki mitenkään karpaloita otsalle tai mitä muuta vastaavaa. Kyllä mä ajattelen, että se malli, minkä mä oon luonut, minkä mä oon pystynyt myöskin testaamaan, että ne tilastollinen todennäköisyys on mun puolella, kun mä sijoituspäätöksen siihen yhtiön teen. Eli Ootko sä täysin tunteeton kaveri? En missään nimessä ole tunteeton kaveri. Ehkä sen takia mä oon kehittänyt tämmöisen sijoitusmenetelmän, että mä haluan pitää omat tunteet erossa, koska mä en missään nimessä ole tunteeton kaveri kylläkään. Niin. Mutta tämä, että mitä sanotaan, että kuinka monta prosenttia niin käytännössä yhtiö, niin mä en ota myöskään siinä minkäännäköistä näkemistä, että painottaisin, että no niin, nyt tämä yhtiö, mikä tulee täältä filttereen lävitse, on paljon parempi kuin joku muu, eli käytössä ostaa sitä vaikka tuplamäärää johonkin toiseen nähden ei, vaan nimenomaan pyrin pitämään niin kuin equal weighttinä, kun mä sinne ostan niitä yhtiöitä. Eli se on myöskin kannanotto siihen, että minä salkuhoitona en tiedä tästä ryppäästä, mikä näistä yhtiöistä nyt sitten olisi se kaikkein paras sieltä, vaan antaa sen niin kuin sitten todennäköisyyksen sillä niin kuin juosta mun puolesta. Että se on tärkeämpää, minkä näköisen kokonaisuuden se koko portfolio siellä muodostaa, kuin ne yksittäiset pikit, mitä siellä on. Eli tämä on hyvin tärkeää ymmärtää. Se on ehkä myöskin yksi niistä syistä, minkä takia mä en pidä julkisena sitä, että no mikä se yhtiölistaus siellä on. Eli jos mä antaisin sen sieltä niin julkistaa kaikki ne yhtiöt, mitä siellä on, että siellä olisi joku kiinalainen polkupyörätehdas ja muuta, niin alkaa se puhelin taas pirisee, että Pasi, mikä ihmettä, että onko se niin lukenut yhtään tästä yhtiöstä? Tähän on ihan niin skeidaa tai jotain muuta vastaavaa, että miksi ihmeessä tämmöiseen niin sijoitat, että eikö sulla ole mitään älliä tai näin. Mutta se on just sen takia, että kun ne tunteet on siellä niin kuin laitettu sivuun sen sijoitusprosessin myötä, niin sitten pystyt tekemään tämmöisiä sijoituksia, joihin niin kuin, no se menee muutenkin tähän arvosijoittamisen maailmaan, että ne on muutenkin aina näitä epäseksikkäitä, ja jos haluat niitä tonkin, sä varmasti löydät näistä yhtiöistä niitä ongelmia, koska eihän ne muuten olisi arvostettu niin alhaiseksi. Mulla on ratkaisu tohonkin. Se puhelimessa se luurinjohto, niin saksilla vaan poikki. Niin ei se enää pirisä. Niin. Ei, mutta siinä on sitten myöskin se, että siinä on tavallaan se sun algoritmin tai siis sihvilöintispeksin työ takana, että joku sitten kun katsoo, että siis tätäkin on nähty, että äijän rahaston niin pärjää hyvin, niin mähänpä kopioin tuosta noin ton salkun itselleni ja en maksa hallinnointipalkkiota. Että ihan vaan senkin takia kiusaa tekee. Kyllä, joo. Ja sitten yksi, minkä voisi myös tästä nostaa esille, että toisaalta että ne kaikki on sillä mulla niin otettu tasapainoin, mutta myöskään mä en ole niin tämmöisen markkinoiden ajoittamisen fani myöskään. Niin. Ja se, miten mä oon niin pyrkinyt pääsemään eroon tästä markkinoiden ajoittamista on se, että koska mulla on siellä se momentumi ja se aiheuttaa sen, että on pakko olla sitä rotaatiota enemmän kuin tavallaan tämmöisen tyypillisessä arvosijoitusstrategiassa. Miten se tarkoittaa se rotaatio? Onko se niin 3 kuukautta, 3 vuotta vai mulla on mitä? puoli vuotta niin kuin lähtökohtaisesti sen yhtiön pitoaika. Ja sitten se voi jatkaa sitä pidemmälle, jos se edelleenkin täyttää ne sijoituskriteerit. Tai sitten taas, jos Mutta sä katot niin puoli vuoden välein vähintään, että myöskin tiheämmin, että mä käytän stop lossia, eli let your profits run ja cut your losses, eli sitten se stoppari voi niin lyödä sen pihalle. Joo. Eli mä oon pyrkinyt siihen, että joka kuukausi on suurin piirtein sama kappalemäärä niitä yhtiöitä, jotka vaihtuu siellä toisiin. Eli mä sillä tavalla niin pääsen eroon siitä, että okei ne kaikki koko niin kuin se rotaatio tapahtuisi vaikka kesäkuun viimeinen päivä tai kvartterin viimeinen päivä tai näin, vaikka se tapahtuisi niin koko aika joka kuukausi sitä kiertoa siellä. Niin silloin pääsee tästä markkinoiden ajoittamisen problematiikasta eroon myöskin. Eli sä periaatteessa pidät sille osakkeelle kehityskeskustelut puolen vuoden välein ja katsot, että pystytkö vielä vähän tiristää itsestäsi vai niin. Onko tämä nyt tässä? Toi on Miikka aika hyvin sanottu, että joo, pidä kehityskeskustelut sen yhtiön kanssa, että onko sä vielä niin kuin meidän kaveri vai et, että mitä tehdään. Siis kertaa lyhyesti vielä, eli mitä markkinoita sä katot? Onko sulla niinku Blumman päätä pöydällä ja sieltä sihvilöit vai niinku mitkä on nämä sun sijoitusrajoitteet, mitä sä niinku globaalisti?
Sihvilöinti tapahtuu toisaalta sen Bloombergin terminaalin kautta. Meillä on Helsingissä on Bloombergin terminaali ja sieltä käytännössä niin mulle kaverit lähettää, kun mä pyydän, että ajaa se mun lista, ne heittää mulle tosissaan, niin saan sen saman tien aina sen uuden listan vaikka päivittäin, jos tarvista on. Joo. Käytännössä niin rajoittaa se, että mihin mulla niin pääsy on markkinoilla. Kaikkiin markkinoihin ei ole pääsy niin helposti. Mutta siis kuitenkin Australia, joo. Kiina on käytännössä niin kuin Hongkongin kautta, joo. Euroopan maat, Pohjois-Amerikka, Kanada. Nykyään esimerkiksi toi Venäjä on niin rajattu ulos, että vaikka se jossain muussa pörssissä listattu yhtiö, niin Venäjä ei enää nykyään sinne oteta. Singapore, näin, että siellä on niin kuin kehittyviä että kehittyneitä maita molempia. Joo. No mikä se on se toinen äärilaita, että jos arvosijoittaminen on täällä, niin sen pahin kilpailija siellä ihan toisessa päässä, niin onko se nyt sitten tämä, mikä oli pari vuotta sitten kuuminta hottiin, tämä kasvusijoittaminen? Että miten se, niin kuin, kenen kanssa te taistelette? No mä en ajattele tällä tavalla, että taistellaan, tai no ehkä se voi ajatella noinkin. Kyllä niin arvo ja kasvu on hyvin eri päissä. Asiakkaista ainakin taistelette. Joo, toisaalta niin meillä tuossa osakemaailmassakin on kaksi hyvin erinäköistä lähestymistapaa. Eli toisaalta tämä yksi rahasto, mitä mä hoidan, on nimenomaan näitä pienyhtiöitä, jotka on arvoyhtiöitä. Minkä niminen? HCP Quant. Ja sitten meillä on se toinen ääripää oikeastaan, siellä on nimenomaan isot kasvuyhtiöt. Okay. Ja itse asiassa, jos niin katsot näitä molempia, niin ne on ihan niin toimivia strategioita kummatkin. Ne vaan toimii eri aikoina. Eli jos otat vaikka niin Russell 1000-indeksin ja Russell 2000-indeksit Yhdysvalloista, niin sitten molemmista pystyt ottaa tämän sekä arvovariantin että kasvuvariantin. Jos katsot näistä isokokoisista kasvuyhtiöistä, niin ne on yleensä tuottanut paremmin kuin isokokoiset arvoyhtiöt, kun puhutaan pitkästä aikavälistä. Sitten taas vastaavasti otatkin ne pienyhtiöt, niin siellä se menee toisinpäin. Eli tämä Russell 2000-indeksi. Niin siellä nimenomaan tämä pienikokoiset arvoyhtiöt on tuottanut pitkällä aikavälillä paremmin kuin pienikokoiset kasvuyhtiöt. Eli niissä molemmissa on niinku tämmöinen sijoitustrategia, joka kestää vähän ajan niin kuin hammasta. Niin tavallaan. Mutta se sitten riippuu niinku markkinasyklistä, kumpi toimii niinku minäkin ajankohtana hyvin. Eli niinku totesi, että toissaan viime vuonna tämä kvantti, mikä on näissä pienikokoisissa arvoyhtiöissä, oli paras koskaan, se 47,5% nettotuotto. Ja sitten taas se 2020, niin se oli sitten taas tämä isokokoiset kasvuyhtiöt, mitkä vei. Eli tämä HCP Focus tuotti yli 58% sinä vuonna netto. Joo. Eli siinä se näkee, että... Miten se kasvuosuusrahasto tuotti silloin, kun tämä sun arvorahasto tuotti sen 58%? 7% niin. plussaa. Joo. Ja missä vaiheessa me ollaan nyt? Nyt me ollaan selvästi siirrytty siihen minun näkemykseni mukaan tämmöisen pidempään aikakauteen, mikä suosii arvoyhtiöitä pitkän ajan jälkeen. Niin. Ja miksi, niin kyllä me aika lailla tiedetään nämä syyt, kun katsotaan tuolta, että missä niin kuin inflaatio huitelee, mitä niin kuin koroille tapahtuu. Ja no, jos vähänkään niin kuin ajelee mitä DCF-analyysi tai sun muuta vastaavaa, niin tietää, että minkälaista myrkkyä se niin kuin näille tämmöiselle kasvuyhtiölle on, jolla ei välttämättä sitä kassavirtaa nyt ole, vaan niitä lupauksia siellä, että 10 vuoden päästä meillä se lätkämailla kuvio sieltä realisoituu ja ne tulee ne kassavirrat ja sitten rupeat diskonttaamaan sitä nykyhetkeä. Että... Eli kun raha kallistuu ja korot nousee, niin yritysten tuloksentekokyky on taas niin kuin muotia. Näin juuri. Mutta onko tämä nykyinen, tämä inflaatio-korkotilanne hyvä minkä näköiselle osakkeelle? Että voidaan niin kuin sanoa siitä, että onko se niin kuin vähemmän huono arvo osakkeelle nyt versus kasvu, vai onko se niin kuin millään tavalla hyvä nykyinen tilanne kummallekaan? No molemmathan on tullut alas tänä vuonna, eli siinä mielessä voisi ajatella noinkin, mutta jos mennään kuitenkin vähän eteenpäin, niin kyllä mä näen, että sieltä niin kuin plussavuosi meillä on edessä, ja tässä inflaatio todennäköisesti meillä jää vähän niin kuin korkeammaksi niin kuin joksikin aikaa, katsotaan mitä koroille tässä vielä myöskin niin kuin tapahtuu. Kyllä mä näen, että siltikin se on nyt tullut tosissaan toi maksuaika näille niin kuin kasvuyhtiöille ja nyt se on kyllä ne arvoyhtiöt, mitkä tästä tulee vetämään tämän seuraavat useamman vuodet eteenpäin. Ja... No mitä näin, kun... Elikkä nyt, siis vuosi sitten, koskaanhan ei osu pohjalle, mutta niin kuin nyt, jos joku miettii tässä markkinatilanteessa
mihin sitä sijoittaisi. Ja kun oikeastaan periaatteessa yhden suuren suomalaisen pankin private banking osasto ainakin vielä pari kuukautta sitten oli kuulemma ihan oikeasti aika lailla varakkaalle pariskunnalle sanoa, että ei mihinkään, se on väärä viesti, vaan siis nyt on arvosijoittamisen aika. Nyt se on niin kuin se the bottom ja tästä se lähtee. Niin se the bottom tavallaan oli jo. Niin, no se oli jo. Se oli silloin siis 2020 jos laitetaan puolella. 10 vuoden perspektiivissä, niin ollaanhan me vielä siellä niin kuin alkutekijöissä. Jos niin kun katsoo sen 10 vuotta eteenpäin, niin ihan hyvin voi niin kuin mun mielestä nykypäivänä niin arvoyhtiöille lyödä pätäkkää kiinni. Se sitten taas, että ollaanko nyt välttämättä nähty niin kuin koko markkinoiden pohja, niin se on sitten eri keskustelu. Miten sä näet sen itse asiassa? Miten ne on kaksi eri asiaa? Nyt ei kuulija varmaan ymmärrä sitä, että jos kurssit on tullut kuitenkin alas vaikka sanotaan 2020 vuodesta, niin miten ollaan niin kuin nousussa, mutta kuitenkin laskussa sitten? Että... No, riittävän pitkä näkökanta siihen samaan asiaan, että toisaalta niiden pohje onkin, ne on äärimmäisen hankalaa ylipäätänsä, mutta jos pystyt laittamaan sen suomaan tietokoneen kiinni ja laitat nyt arvosakkeeseen kiinni ja katsot sen 5 tai 10 vuoden päästä, niin todennäköisesti sun ei tarvitse kauheasti murehtia siitä, mitä seuraava vaikka puolen vuoden tai vuoden aikana tässä tapahtuu. Tarkoitatko niillä pohjilla, että niiden arvo-osakkeiden multippelit pohjasi silloin pari vuotta sitten, että nyt vaikka yleisesti näin markkina-arvolla katsottuna nämä indeksit on tullut alas, mutta niiden arvo-osakkeiden multippelit on nyt nousussa siitä, mitä ne on ollut pari vuotta sitten? No multippelit itse asiassa on tullut jopa alaspäin senkin jälkeen, tuossa noin, mutta siis no... Eli vielä parempia keissejä löytyy. Kyllä pitää paikkansa. Vaikka sä oot saanut niin kun siis sinänsä viime vuonna hemmetin hyvät tuotot, tänään ei niinkään, mutta siis kuitenkin arvosijoittaa nämä sun multippelit, nämä siis muuttojat, mitä sä katsot, niin sieltä löytyy vieläkin parempaa tavaraa. Joo, tästä asiasta siis kirjoitin yhdessä meidän tuossa kvantisijoittajakirjassa, mistä totesin jo, seurasin nimenomaan näitä, että mitä niin näillä arvo-osakkeiden multippeleille on tapahtunut, niin ne on tosissaan tullut vielä niin kuin lisää alaspäin ja alaspäin. Me ollaan tosissaan semmoisilla arvostustasoilla, niin kuin totesitkin, että mitä on arvosijoittamisen maailmassa nähnyt niin kuin hyvin, hyvin pitkää aikaa. Ja sama itse asiassa koskee myöskin noita pienyhtiöitä. Eli pienyhtiössä on ihan samalla tavalla, että pitää mennä vähän reilu 30 vuotta taaksepäin, kun pienyhtiöiden multipellit on ollut niin alhaiset kuin mitä ne tällä hetkellä on. Tämä data oli Yhdysvalloista. Ja. Eli me ollaan menty nämä viime vuodet nimenomaan näissä isokokoisissa compoundereissa, näissä kasvuyhtiöissä, ja se on vetässyt niin rajusti ylös tai yli, että nyt olisi niin kuin aika katsoa sitä toista ääripäätä. No voiko olla, että niihin multippeleihin ei ole mitenkään uinut vielä tämä nykyiset nopea koronnousu, että jos niin kuin se data lägää tässä jollain tavalla? Kyllä että nyt on kuitenkin tullut Euriborissakin 0-3 tässä suitsaa tjukkelaa ja jos katsotaan vielä jotain viime vuoden lukuja vaikka taseen osalta, niin eihän se nyt, se voi vain näyttää halvalta. Onko tässä nyt joku harha? Ei mun mielestä välttämättä ole mitään harhaa. Jos kelataan just jos sinne niin kuin vuoteen 2020 asti, eli tyypillisesti markkinat pyrkii katsomaan eteenpäin, niin kuin puoli vuotta tai vuoden eteenpäin ja näin. Että mitä silloin niin kuin alkoi tapahtumaan viime vuoden puolella ja näin, niin inflaatio alkoi niin kuin nostamaan päätänsä ja mitä sitten niin tiedetään, että keskuspankit alkaa sitten niin lääkkeeksi tarjoamaan, että ruvetaan korkeaa nostamaan sun muuta ja ne on niin yleensä myrkkyy sitten kasvuyhtiöille ja ne on sitten taas semmoinen markkinaympäristö suosioinempikin arvoyhtiöitä, niin nimenomaan kun sä vetäiset siitä taaksepäin, että no milloin se niin alkoi tavallaan tämä arvosijoittaminen käytännössä toimimaan. Niin silloin kun ne katsoo just se, että okei, inflaatio lähtee nousemaan, että korot lähtee nousemaan, ne ennakoi sitä. Silloin se, niin se käänne tapahtuu. Ja me eletään nyt koko aika sitä samaa ympäristöä. Että niin no siis itse asiassa niin kun inflaatio lähti laukalle 2001 kesällä about terallaan. Jenkeissä ja sitten määrällinen elvytys kääntyi niin kuin, eli quantitative easing kääntyi quantitative tighteningiksi vuoden vaihteessa. Tai silloin tuli ne ensimmäiset, niin kuin Fedi tuli ulos, että nyt korot lähtee nousuun ja me aletaan katsoa, että milloin me väännetään toi niin kuin määrällinen elvytysruuvi kiinni. Eli se, milloin missä niin kuin keskuspankki ostaa
ostaa markkinoilta nettopositiivisesti uusia niin kuin korkolappuja periaatteessa, niin kun Fed oli kylvännyt sen 9 000 miljardia dollaria niin kuin markkinoille, tase oli kasvanut siihen pisteeseen asti, niin nyt se sitten backtrackkaa sitä, eli myy pois 100, mitä se nyt, kun nämä lukemat on niin hurjaa, 100 miljardin suunnilleen nettovaikutuksella joka kuukausi. Eli se vähentää sitä tasoaan, mikä tarkoittaa sitä, että markkinoilta imeytyy sen 100 miljardia dollaria pois joka kuukausi. Sen lisäksi, että se nostaa korkoa. Että siinä mielessä mekin puhuttiin tietenkin Rahapodissa, mehän kerrottiin tämä asia jo vuodenvaihteen paikkeilla siitä, että nyt on se niin kuin epäjatkuvuus, markkinoiden epäjatkuvuuskohta on muuten nyt, ja se oli niin kuin vuodenvaihde, ja se liittyy siihen suureen oivallukseen, että niin, tämä 14 vuoden hurlumhei tuli nyt tiensä päähän, ja nyt kääntyy päälailleen. Ja silloinkin tosin oli sitä inflaatiotekin jo niin kuin selässä, että näin. Mutta kaikki, yhtä kaikki, niin miten nyt sitten tällainen kuin sinä, joka niin kuin sinänsä, niin sulla on mielenkiintoinen homma, että sä teet sekä niin kuin yhtä että toista, mutta nyt niin kuin oot vannoutunut arvosijoittaja tästä ainakin 10 vuotta eteenpäin, niin miten sä niin kuin omin sanoin näet tämän markkinatilanteen? Mikä on sun mielestä, jos niin kuin mun tai Miikan mummo tai joku siis normikuolevainen ihminen, joka ei ymmärrä mistään mitään ja tulee kysyä, että pitäisikö nyt satsata? Niin missä asennossa markkina seisoo, niin miten sä vastaat siihen sun niin kuin tulokulmalta katsottuna? No lyhyesti sanottuna, että tällä hetkellä seisoo tässä laskumarkkinassa ja tämä tuska tässä vielä kestää kyllä jonkun aikaa. Mikä on siis nyt suunnilleen jonkun aikaa? Puhutaanko me niin kuin viikosta, kuukaudesta, vuodesta, vuosista? Vai Putinista? Se on erittäin hyvä kysymys. Nimenomaan, kun näitä erinäköisiä ulkoisia tekijöitä aina mutta siis sellainen ballpark, koska se, kun joku sanoo, että nyt näyttää siltä, että näin, niin se aikajana. Niin anna vaan yksi päivämäärä, sitä me halutaan. Joo. Voidaan lukittautua siihen. Joo. Mä vastaan vähän kierrellen ja kaarellen tähän kysymykseen. Yksi on se, että mä oon niinku kattonut noita, että pitää niinku eteenpäin katsovat PE:t, niinku tällä hetkellä esimerkiksi sojottaa. Ja mikä on eteenpäin katsova PE? Forward price to earnings. Eli mitä se tarkoittaa? Käytännössä mitkä on niinku ne ennusteet seuraavalle vuodelle, että paljonko tekee käytännössä tulosta. Niin tällä hetkellä Yhdysvalloissa S&P 500 muistakin jossain tasolla 15. Euroopassa me taidetaan olla tasossa 11, 12, jotain tämmöistä luokkaa. Sitten kun katsotaan näitä aikaisempia, kun meillä on laskumarkkina ollut, että minkälaisia arvostusta niin edelleenkin näissä forward P:ssä niin ollaan niitä pohjaa nähty, niin ei me olla kyllä nähty niin Jenkeissäkään niin PE 15 tasolla oikeastaan niin pohjaa koskaan. Missä se pohjaa? Alle 10. Ei itse asiassa ei alle 10, että kyllä kun mennään lähemmäs, niin pahimmat on ollut tai olla siellä, niin jos nyt puhutaan pikkasen uudemmista aikauksista, mennään niin 40-luvulle sun muualla, millä on niin ollut ylipäänsä pörssin rakenne vähän erilainen, se on erityyppisiä yhtiöitä kuin mitä nykypäivänä, että se on ollut siellä niin päälle 10. Eli mä sanoisin, että ne pohjat varmaan nähdään tyyliin jossain tuolla voisi olla niin tyyli 11-14 välissä jotain tämmöistä, että jätetään sen niin liikkumavaraa. Et silloin varmaan ruvetaan olla aika lähellä sitä, että voitaisiin näistä... Niin kuin... Ja tämä on niin kuin koko markkinalle, eli tosi hajautettu, eli markkinan keskiarvo on jossain... Niin kuin näissä P500, eli se 500 on suurinta. Euroopassa meillä muutenkin kertoimet on alhaisemmat kuin Yhdysvalloissa. Muistakin tuon Morgan Stanleyn analystit veikkasivat, että se voisi olla niin kuin jossain tyyliin 10 ne pohjat. Mä itse olen vähän skeptisempi siitä, kun meillä on kaikennäköistä sotaa sun muuta, että silloin myöskin vähän niin kuin hinnoitellaan tai otetaan niin kuin turvakerrointa lisää. Että se on varmaan jossain 9 ja 10 välissä olisi niin kuin meikälle se oma ennuste. Eli silloin kun me ruvetaan niin kuin kolkuttelemaan tai ollaan niin kuin lähellä jotain tämmöisiä tasoja, niin mikä ikinä se päivämäärä nyt silloin sattuu olemaankaan, kun mä pystyn tietämään niitä päivämuutoksia, mitä se pörssi heiluu, niin sitten me voitaisiin ehkä alkaa olemaan siellä, että nyt se niin käänne alkaa olla lähellä sun muuta, ellei sitten tapahdu jotain yllättävää ulkoota, että
että Putin vetäisee tankit Ukrainasta pois ja kaasu alkaa virtaamaan ja ruvetaan jälleen rakentamaan Ukrainaa ja kaikkea muuta baila. Tai poliitikot päättää keskuspankkien puolesta, että nyt elvytetään senkin edestä tai jotain muuta tällaista epäortodoksista. Mitä hei sanot, että mikä on sun suhde velkaan? Että saako tämmöisestä tylsästä arvo-osakkeesta kunnolla vivuttamalla seksikkään kasvuosakkeen? Et kunnolla lastataan siihen portfolioon sitten, että se ei ole pelkästään, että siinä on ne instrumentit, ne on hyvät instrumentit, mutta on vähän tylsiä, tuottaa ehkä vähän hitaasti. Nyt otetaan kaikki kerralla sisään, niin miten sä näet velan käytön suhteessa tämmöiseen arvosijoittamiseen? Se on sijoittaja, joka se oma preferenssi, että paljonko sitä riskiä haluaa ottaa. Että jos haluat ottaa lisää riskiä, niin vivuta ilman muuta, mutta ymmärrä sitten myöskin ne riskit, mitä se myötä tulee. Eli jos sä otat niin tuntuvasti sieltä, niin voi olla, että se margin call sulle tulee ja menetät kaiken tai jotain muuta vastaavaa. Ilman muuta sä voit vivuttaa arvosijoitusportfoliota. Eikä siinä välttämättä ole mitään väärää. Että se on ihan, että minkälaista arvosijoitusstrategiaa sä haluat itse ajaa. Mutta siinä täytyy olla tosi varovainen siitä, että pankki ei vie koko salkun sit jossain vaiheessa. Että puhutaan tällaista rulettistrategiasta, että on olemassa tällaisia rullettin pelustrategioita, joilla varmasti voitat niin kuin äärettömän määrän rahaa. Se ongelma on vaan se, että sun täytyy olla loputon limiitti. Niin, eli sä keräät niitä pennejä sieltä. Niin, me venataan nyt sitä päivämäärää, minkä Pasi meille antaa, ja sen jälkeen siitä steroidilla väännetään se salkku nyt semmoiseen moodiin, että ei me tarvitse katsella sitä kuin pari vuotta, niin voidaan siirtyä suoraan eläkkeelle. Juuri näin teemme. Hyvä. Pasi Havia, kiitos kun tulit. Hyvin oot tsempannut. Nyt on todennäköisesti nyt sitten arvosijoittamisen kultakausi. Tulevina vuosina sut nähdään uutisissa ja ehkä presidenttinäkin jossain valtiossa ja näin. Onnea ja menestystä. Ei tässä kai mitään muuta voi sanoa. Joo, kiitokset, että pääsit käymään täällä ja nyt ei muuta kuin laitatte palautetta vähän #rahapori@nordnet.fi, kommentoitte tähän tube alle ja sitten Pasi vaikka vastaamaan sinne, jos jotain kysymyksiä tulee. Yes. Kiitos. Moi moi. Raha.